Sanchez Vicario. Iva Majoli. Ja Emma Laine. See the hardest hitting women in the world. Cuando yo te apriete a ti, nunca podrás olvidarme y tendrás que recordarme con ardiente frenesí. Torstain puolelle siirrytään vanhan ajan toimintaleffon parissa. Eli presidentin vaimo, tämän turvallisuudesta vastaava salainen agentti ja vaarallisia vihamiehiä. Tässä ainekset soppaa nimeltä salamurhaaja. Pääosassa tässä rannassa nähdään Charles Bronson ja Jill Ireland. Ja näiden kuvien myötä Terhimari toivotteleekin sitten kaikille siellä ruudun toisella puolella oikein mukavia unia.